Musta tuntuu, että monesti ihmiset, ne kattoo toisia ihmisiä ja sitten ne puhuu, ne vertaa itteensä alitajunnasta. Ne näkee sun, mitä sä teet, ja sitten ne niinku on silleen, no mä en pysty tehdä sitä tämän takia. Tai tiedätkö, niinku ne puhuu itsensä sisältä sen asian. Ja se saattaa niinku ehkä niinku tuntua, ei aina ja ei kaikki, mutta jotkut saattaa sanoa niinku negatiivisia asioita, vaikka ne ei tarkoita pahalla, mutta se on vaan silleen, että se on niiden sisältä, että se ne vaan elää sellaista elämää ja sitten se on vaan... Se on sinne omaa huonovointia. Exactly. Ja sitten on silleen, niinku, että no miksi toi pystyy tehdä ton asian? Ja sitten, tiedätkö, niinku reagoi. Mä näen silleen, niinku, että yksi asia, tiedätkö, niin kuin mä oon sanonut, jos jotain, joku asia, mikä niinku vie sut elämässä eteenpäin, on, että yritä nauttia muiden, ja että sä oot tällainen ihminen, yritä nauttia muiden voitosta. Tiedätkö, there's more to celebrate. Tiedätkö, jos saat hyvän diilin, saat hienoja asioita, niin mä oon silleen, yes, Michael sai sen. Yeah, we're the winner. Ja sit jos sä oot aidosti onnellinen. It doesn't have to be like, oh, miksi tollon ja mulle ei oo. Kyllä. Kaikilla on aina jotain, mitä sulle ei oo. Mutta se varjostaa myös sun omaa fiilta, tai siis sun omaa. Se kertoo jotain susta. Se kertoo susta tosi paljon, ja siis se varjostaa tavallaan myös sun elämän tilannetta. Yep. Mä uskon just siihen, että joka päivä on uusi päivä, ja sulla on mahdollisuus. Sulla on mahis aina kääntää se huono fiilis hyvä fiilis.